Kemppainen ampuu ja ampuukin ihan terävästi, tavoittelee sieltä takakulmaa. Ja Berglund uudestaan kiekkoon. Pakarinen tulee laidasta sisään. Pitää kiekkoon ja ampuu terävästi. Höpöttää kärppäpakin siitä. Pikku kärkin moukku siinä ja sen jälkeen laukaus lähtee terävästi ja sinne livahtaa alakulmaan. Ja se tietää sitä, että IFK siirtyy ottelussa 2-0 johtoon. Kauden 15 maali, Iiro Pakarinen maalin tekijänä. Olipa upea yksilösuoritus, täällä nähdään. Ensin harhauttaa Turusen tuossa keskialueen loistavasti, tulee leikkaa sisään tuohon ja pakottaa oikeastaan pakki tuohon pysähtyy. Ei tuossa hirveästi kivistellä jää ja aivan loistava laukaus tolpan kautta tuosta etukulmasta. Ja hyvin skautattu toi Pakarinen ennen peliä. Sielläkin on lapa kuumana. Kyllä, kyllä. Ja nimenomaan tosiaan ne pinnat, mitä Pakarisella viimeiseen 5 peliin oli, niin 7 pinnaa nyt tulee lisää. On todella kuuma ja kuuluu siihen joukkoon kanssa, että alkukausi oli tosi vaikea niin kuin joukkueella, mutta